Haluatko hyödyntää kalenterisi paljon tehokkaammin? Voit lisätä tänne lukujärjestyksen Vilmasta ja se tehdään seuraavalla tavalla. Mene Vilmaan, työjärjestykseen, mene i-kalenteriin ja kopioi tämä linkki. Palaa Office 365 kalenteriin, valitse lisää kalenteri ja internetistä, liitä tämä Vilmasta kopioitu linkki ja kirjoita tähän vaikka työjärjestys. Tallenna ja hetken kuluttua koko työjärjestys on omassa Office 365 kalenterissa. Näet tässä oman kalenterin rinnakkain tämän työjärjestyksen kanssa. Halutessasi voit piilottaa jommankumman kalenterin. Tämä kalenteri näkyy myös puhelimessasi. Tässä tapahtumassa munalukko kertoo, että tapahtuma on yksityinen. Siinä tapauksessa, että kalenterisi on jollain tavalla jaettu, muut näkevät tämän ainoastaan siten, että olet varattuna.